Niko Pretpokka, pelaat jenkkifudista. Miksi valitsit jenkkifudiksen lajiksi? Itse aloitin harrastamaan 13-vuotiaana. Olen aina seurannut jonkun verran lähinnä NFL, eli Amerikan suurta liigaa. Ja itse olen ollut sit kiinnostunut ihan taaperosta asti. Faija siinä joskus tutustutti lajiin, mitä olin ehkä 4-vuotias. Ja laji vei aika nopeasti mennessä sitten. Oliko mä 13-vuotias silloin, kun aloitin. Yleinen käsitys on, että jenkkifudissa on isojen 150-kilosten ja parimetristen urheilijoiden laji. Pärjääkö pienemmälläkin mitolla lajissa? Joo, ehdottomasti. Että mun mielestä jopa enemmän kuin esimerkiksi monessa muussa lajissa. Että tässä voi olla niinku lyhyt ja ketterä tai sitten voi olla pitkä ja voi olla lihava ja voi olla mitä vaan. Mutta eiköhän se perusatleettisuus kuitenkin ole ihan samalla tapaa arvostettu kuin monissa muissakin lajeissa. Mutta koolla on kyllä vähemmän merkitystä siinä mielessä, että voi olla lyhyt, voi olla hoikka, voi olla lihava, voi olla mitä vaan. Mitkä on ovat mittasi? Mä oon semmonen 126-127 senttiä ja about 80 kiloa. Mitäs pelipaikkaa sillä pääsee pelaamaan? Ei varmaan linjaa vielä. Ei ihan linjaa vielä, mutta itse pelaan pelirakentajaa ja tämmönen on varmaan ihan hyvä pituus myös laitahyökkääjälle ja tää on aika tämmönen keskiverto kuitenkin, että lyhyemmät sit pelaa jotain ketterämpää pelipaikkaa niin kuin laitapuolustaja tai keskushyökkääjää ja sitten isommat on tietenkin siellä linjassa ja tukimiehen paikalla. Mikä on oma suosikkijoukkueesi NFL:ssä? Kyllä se on toi Pittsburgh Steelers ollut semmoinen 8 vuotta jo ainakin, että se on ollut lähellä sydäntä aika pitkään.